Anteeksi, hetkessä. Te olette vielä tämänkin jälkeen. Otetaan tämän 5 minuuttia tai 5 minuuttia tai 20 sekuntia. Tämä jatkaa. Tämä on. Tämä antaa voimaa. Tulevaan. Tuskan läpi mennään. Tämä on käyttäytymistä. Oh man, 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 man. Otetaanko uudestaan se 10 sekuntia? Eikö se ole kiva? Eikö se ole kiva? Eikö se ole kiva? Thank you.
Tämä leffa, kun